Tervepä, terve, pitkästä aikaa. Ajattelin kuvata vaihtajaksi videota. Syöminen on kiva ja itsensä tutkiskelu soosien kautta on ihan jees harrastus. Tällä kertaa mulla on maito ja toi sillisossi on näköjään pöydällä, joten noustanpa hakemaan. Väärällä pöydällä. Kerralla purkki vai miten sitä sanotaan. Elikkä maito on juomaksi. Sitten on pillikrempitsa, jota en ole muistaakseni aiemmin syönyt videolla. Mulla on karmasoussin skorpion disco soussi. Äkkiä kattelin, että 700 000 skouville. Ainesosat Trinidad Scorpion Putiologia Chocolate Sabanero 7 Put Primo Omenavidi Etikka Ruokosokeri Tuore Limemehu Suola Valkosipulli ja Mausseet. Eikä noi sillit oo jo mausteita itsestään. Ravistetaan pullo. Sitten avataan totutusti veitsellä, kun muuta paree. Ei jeesa. Väkivalta on ratkaisu kaikkea, vai miten sitä sanotaan? Nyt ei oo soos. Eikö siipiä niitä maisteta, ei tarvi verrokki otosta ottaa. Nyt mä otin suu kävi vahingossa. Onkohan tää kuinka liikkuu? On tää jonkun verran niinkö löysää kamaa. Vaihdetaan tommonen muutama hassu pisara vaan. Ei tässä muuta, mutta kello on 10 illalla kohta, vai onko se jo? Ja on vartija yli 10 nukkumaa pitäis mennä, niin tulee olemaan mukava aamu. Jos ei muuta, niin ainakin luulis herävän sitten aamiaiden jälkeen pöntöllä. Tai niinhän sitä luulis. Oikein hyvällä tuulella herää jo yöllä. Miksi noin pieniksi paloiksi. En tiedä missä on soosia, mutta syödään nyt koko pizza sitten, että kippis sä vai.
No ainakin siinä oli heti. Itse ruoan kanssa tai niinkin pizzan kanssa niinkin sillä ei puolelta vai polttaako sittenkin kyllä se tuntuu siellä, mutta tätä laitetaan nyt muutama tippa lisää, niin sekoittu tossa pilkkoessa noita, niin jotenkin niinkin semmonen savune, tota noin maku tulee ja terävä tota noin polte. Tai pistelevä. Mutta äkkiseltä on ottanut ihan jees kastikeet. Kyllä on niinkin olka vähän niinkin puskee hikää jo. Ja haukottu tai happea joutuu ottamaan välillä. Se johtuu kylläkin huonosta kunnosta eikä itse soosissa. Meniköhän toi läpi? Sovitaan, että meni. Mutta niinkö tässäkin huomaa, että sillä on eroa. Edellinen video oli melkein tappukamaa ja tosi siinä taisikin olla useampi tuhat skouville enemmän, mutta tämäkin niinkin alkaa nyt potkimaan. Pizza syöty. Nälkä jäi. Maistus lisää. Ihan mukava.
jälkipotkun jää. Pysty hengittämään, alkaa kuntoa parantamaan tässä samalla. Ja tulee hyviä hengitysharjoitteluja tässä samalla. Mutta ei kai siinä sen kummempaa. Tilatkaa kanava, tykätkää ja jakakaa kavereille. Se on ensi kertaa. Moro! Mm-hmm.